Tervetuloa tutustumaan Rauman vanhaan raatihuoneeseen. Vanhalla raatihuoneella on ikää jo 247 vuotta ja se on menossa restaurointiin valmistuakseen entistä ehompana 250-vuotisjuhliinsa vuonna 2026. Tässä neljännessä jaksossa tutustutaan raatihuoneen rakentamiseen ja valmistumisen jälkeisiin muutostöihin. Raatihuoneen rakentaminen toteutettiin monen taitavan käsityöläisen yhteistyönä, kuten 1700-luvulla oli tapana. Raatihuoneen suunnittelija oli Turun kaupungin arkkitehti Christian Schröder ja rakennusmestari oli Johan Schütte, turkulainen muurarimestari. Uuden raatihuonerakennuksen rakentamista alettiin valmistella vuonna 1774. Ensimmäiset piirustukset kivisestä raatihuoneesta lähetettiin maaherran hyväksyttäväksi helmikuussa 1775. Maaherra Christopher Rappe hyväksyi kiven uuden raatihuonerakennuksen rakennusmateriaaliksi, mutta epäili kuitenkin tornin tarpeellisuutta ja palautti raumalaisten lähettämät piirustukset takaisin. Rauman porvarit perustelivat tornin välttämättömyyttä palovahtien tähystyspaikkana, ja näin tornin rakentaminen hyväksyttiin. Raatihuoneen rakentamisen aikaan Raumalla oli noin 1500 asukasta. Siihen nähden rakennushanke olikin mittava. Muuraus ja rappaus laastiin sekä ulkomaaliin tarvittava kalkki hankittiin Paraisilta ja merikuljetus tapahtui porvari Sparrenborgin aluksella. Maissa tapahtuviin rakennustarvikkeiden kuljetuksiin osallistuivat kaikki hevosen omistajat. Tiiliä raatihuoneeseen tarvittiin yli 60 000 kappaletta ja ne valmistettiin raumalaisten omassa Tarvonsaaren tiiliruukissa. Kaikki kaupunkilaiset, jotka omistivat hevosen, toivat 5 kuormaa harmaakiviä perustuksia varten. Metsästä kerättiin suuri määrä sammalta, joka kuivattiin ja laitettiin välinpohjaan lämmön eristeeksi. Muurarimestari Schütte oli pätevä, mutta jyrkän katon rakentaminen osoittautui hänelle vaikeaksi. Niinpä vaativan kattorakenteen teki Lapin pitäjän lukkari Job Höckert, joka oli kokenut kirkon rakentaja. Tornin puolestaan rakensi savolainen kirvesmies Anders Wahlberg. Tornin korkeutta mietittiin kauan, koska kellotaulujen piti näkyä eri puolille kaupunkia. Kellotaulut laitettiin kaikille 4 sivulle, ja aluksi kellotauluissa oli vain 1 viisari, tuntiviisari. Se riitti vallan hyvin tuohon aikaan. 1880-luvulla hankittiin uusi kellokoneisto, joka mahdollisti myös minuuttiviisarit. Tornin kello hankittiin Tukholmasta ja se oli huomattavan kallis, 4000 riikintaaleria, eli yli 2 kertaa suurempi kuin muurarimestari Schütten palkka. Raatihuoneen valmistumisen jälkeen rakennus koki 1800-luvun ja 1900-luvun alun aikana joitain muutoksia. 1830-luvulla on todennäköisesti korjattu tulisijoja, 1850-luvulla tiilikattoa. Vuonna 1855 on raatihuoneella tehty arviointi ja tarkastus palovakuutusta varten, ja rakennuksen palovakuutusarvo oli tuolloin 11 500 hopearuplaa. Syksyllä 1890 Rauman maistraatti vahvisti luvan rakentaa raatihuoneen itäpäähän lautarakenteisen vaakahuoneen Johan Fredrik Lindegrenin suunnitelmien mukaan. Syyskuussa 1895 raatihuoneen ensimmäiseen kerrokseen tehtiin muutoksia. Silloin rakennuksen länsipään huonejakoa muutettiin rakentamalla sinne keskikäytävä, jonka varrelle sijoitettiin 4 vankikoppia. Entiseen kaupantiloihin sijoitettiin poliisikamari ja sen taakse rahatoimikamari. 1800-1900-lukujen vaihteessa rakennus on ollut maalattuna valkoiseksi. Rakennuksen tultua museon käyttöön vuonna 1903 yläkerran huoneet kunnostettiin ja julkisivuun maalattiin museon nimi. Kunnostustöistä ei ole tarkempaa tietoa, mutta oletettavasti työt olivat melko pieniä korjaus- ja maalaustöitä. Vuonna 1922 museon tiloihin saatiin sähköt ja sähkövalaistus.
Vuonna 1932 museo sai tilat myös rakennuksen alakerrasta poliisilaitoksen muutettua uusiin tiloihin. Vuonna 1895 toteutetut putkaosaston muutokset palautettiin aiempaan asuun. Tulisia purettiin ja rakennus varustettiin keskuslämmityskattilalla ja eteiseen rakennettiin tuulikaappi. Vuonna 1947 eteiseen rakennettiin pieni WC-tuulikaapin yhteyteen. Kuvassa näkyy vanha tuulikaappi, jonka oikealla puolella oleva pieni ovi on tämä lisätty WC. Viimeisin restaurointi raatihuoneeseen tehtiin 1970-luvulla, jolloin hankkeen tavoitteeksi asetettiin rakennuksen palauttaminen entiseen asuunsa. Tämä tavoite toteutui osittain. Joissain kohden edettiin rakennuksen kunnon ja käytön vaatimalla tavalla, eikä kaikkea kadonnutta, kuten kaakeliuuneja, ollut enää mahdollista palauttaa. Ehkä parhaiten entistämisen tavoitteet toteutuivat julkisivussa ja värityksessä, jossa palattiin niin sanottuun alkuperäiseen ulkoasuun. Tiesitkö, että raatihuoneen eteisaulan lattiatiilet ovat alkuperäiset? Hyvin ovat palvelleet raatihuonetta jo lähes 250 vuotta.